Two Girls, One Car podcast. Tervetuloa. Mitenköhän monen tekijäoikeusrikkomus tuo oli? En minä tiedä. En minäkään, mutta Muumit kolkuttelee ovelle. sieltä tullaan. Oh. Ovista ja ikkunoista erilaisten laskujen kanssa. Ja hei, hyvää Halloweenin aikaa, tai mitä nyt ikinä, milloin ikinä tätä kuuntelet katsot. No myöskin Samaan aikaan. Totta. Ja sen takia me näytetäänkin tältä. Jep. Täällä on Swamp Lady ja täällä on ihmisroska. Jep. Tää on erityisesti ihmisille, jotka ei jaksa panostaa Halloweeniin sillä tavalla rahallisesti, ja tämä on myös erittäin hyvä budjettiratkaisu. Joo. Ja Koska kaikilla täällähän- on jätesäkkiä, teippiä ja paperi. Kyllä. Ja tämähän siis viittaa siihen, muistaakseni oululaiseen kaupunginvaltuutettuun, joka totesi joskus tietystä meidän yhteiskunnan ihmisryhmistä, että he ovat ihmisroskaa. Niin. Niin, Tää on nyt se. tämä on nyt se. Tämä Joo. on nyt se. Ja tää Swamp Lady-jutska tuli siitä, että... Ollaanko me puhuttu aikaisemmin tästä? Että missä me tavattiin eka kertaa? Ei mun mielestä. Joo. Ja minä nyt yritin vähän tuoda sitä estetiikkaa nyt tähän meidän Halloween special, no en tiedä onko se special, mutta Halloween sävytteiseen jaksoon. Kyllä. Ei ehkä sanota spesiaali, koska emme oikeasti ole tähän panostettu silleen. Ei hirveästi. Ei hirveästi. Tässä meni puoli tuntia saada tää koko Juu, ei. kakkakasaan. Just näin. Mutta meillä siis tuli semmoinen ehdotus, että juurikin tähän spesiaalijaksoon niin me voisimme keskustella ja jutella yliluonnollisista ilmiöistä ja Juu. mitä meille on semmoisia yliluonnollisia asioita sattunut. Ja arvoisat kuuntelijat ja katsojat, yritän olla liikkumatta mahdollisimman paljon, koska Jätesäkki rohisee. rohisee. Ja tästä tulee vahingossa semmoinen ASMR-jakso. Ja mehän tiedämme kaikki, miten Iisa trikkiröityy ASMRstä. Vittu Joten vihaan. nyt ei aloita, että sillä editissä tulee mulle viestiä IG:ssä ja WhatsAppissa ja kaikkia mahdollisia lankoja pitkettä. Jumalauta, oisit pysynyt paikalla. Tää on ihan paskaa editellä tätä jaksoa. Mut joo, yliluonnollisia ilmiöitä, no näitähän riittää. Ei tähän riittää. Ja sitten, jos nyt puhutaan sille, että pitää, mitä sinulle on itsellesi tapahtunut, niin en kyllä nyt oikeasti niinku rehellisesti muista. Tai ei tule mitään teille. Mä vois sille mitään, kun mulla tulee Uuno Turapuro mieleen noista hampaista. Mä en pysty kattoo sua. Hei Pirkkonen. Elisabeth! niin ei ole. Eikö sulla ole mitään No kokemuksia? ei oo. What? Tai ainakaan ei tuu silleen... Ehkä, no me oon just tosi rationaalinen. Mä oon silleen, mitään vitu haamuja ei oo saatana. Ehkä. Ehkä se on se. Mut siis, on siis ehkä, jos niinku pitää jotain nyt ruveta... Mun on pakko siirtää tätä, kun mun ihmisroskakyltti ei näy. Siirsin. Nyt en siirrä enää. Nyt se on hyvin paikallaan. Olen tässä näin. Hei vain kuuntelit ja katsojat, täällä ollaan. Niin, siis kun on tehnyt indie-elokuvaa juttuja ja jutun menemään kaikkiin ihan hirveisiin lokaatioihin, jokin hylättyihin sairaaloihin ja tälleen, niin me oltiin yhtä kuvaamassa, se oli mielisairaala. Se oli hämmentävää. Miksi ne on aina mielisairaalat? Miksi ne on aina mielisairaalat? Jep. Niin siis sanotaan, että kun enemmän siellä kuumotti se, että meille sanotaan, että siellä yläkerroksiin ei mennä, koska se on ihan läpeensä homeessa, niin sitten tuli semmoinen, kuolenko minä nyt kohta tähän homeeseen tyyppistä. Eikä semmoista, että no niin, täällä on mielisairaita henkiä. Ja sieltä tangenttina siihen, että löysin sieltä, siellä oli siis oikeasti vanhoja ruiskoja ja lääkkeitä. Ne oli vaan jätetty sinne ja mulla oli vaan sellainen, mihin uskallan astua apua. Niin löysin 1825-luvun ranskalaisen lääketieteen kirjan, joka oli siis ihan niinku liitoksistaan niinku hajonnut. Mutta me pläräsin sitä ja me otin sieltä niinku sivuja, missä oli kuvia talteen. Ja nyt ne on täällä minun kämpässä. Tuossa esimerkiksi on yksi sivu siitä. Tuossa Suvin vieressä. Ne, jotka katsoo, niin näkee, jos haluatte tsekata, kattokaa YouTubesta. Joo, niin tossa on tommonen. Niin se on jännä, miten tälleen niinku... sadassa vähän, melkein 200 vuodessa on... No itse asiassa 200 vuodessa saatana, niin on tapahtunut asioita. Että ei enää ajatella noin. Niin siis, minä hordasin ne kaikki, mä olin ihan ineessä siellä, jes, porukka kattoo, ei jumalauta, vittu, tää vittu.
tämmönen, minulla on 1825-luvun kirjasta kuvia seinällä. Vähän siistiä. Ja tossa. Siitä tuli vaan mieleen. Voimme palata aiheeseen. Yliluonnolliset asiat. Ei, mutta oli ihan hauska. Ei, tosi hauska. Ei siis, nykyään ei edes käytetä sanaa mielisairaala, vaan nykyään se on, mikä se on? Sillä on joku fiksumpi termi, mutta silloin kun ne on ollut niitä niin kun, sairaaloita, niin ne on ollut mielisairaaloita. Joo. Toki. Että nyt tässä näin, että tiedämme kyllä, että on nykyaikaisempia sanoja, mutta puhumme nyt näistä hylätyistä paikoista. Mulla on yliluonnollisia niin, semmoisia kokemuksia aika paljonkin. Johtuu ehkä siitä, että ehkä minussa pientä noidon vikaa on, mitä mä nyt sanoinkaan ekassa jaksossa noita akkaa, what not, katsellaan. Mulla on siis esimerkiksi semmoinen on ollut, että mun erästä ystävää, miten mä sanoisin sen, ei voi että jahtasi, mutta piinasi tällainen naisen hahmo. Ja se ilmestyi hänelle aina yleensä silleen, että kun hän oli nukkumassa, niin hänen puolisonsa, se tavallaan se haamu laskeutui sen puolison päälle silleen, että se oli vähän niin kuin läpinäkyvä. Ja sitten se vääristi sen niin kuin kasvot. Ja näin. Ja sitten mitähän muita kaikkea se teki silleen. Ja se ei, niin kuin ei saanut nukuttua sen takia, että kun se oli sen perässä koko ajan. Ja hän sitten tuli käymään meidän luona tässä, sitten tästä jo kauan aikaa sitten. Mä sitten tein semmoisen niinku, päätelmän, että okei, että mun täytyy tähän asialle tehdä jotain. Ja mä sitten laitoin sen mun ystävän nukkumaan mun selän taakse. Ja mä sitten sanoin, tai silleen, että olin, että sulla ei ole tänne asiaa tyylisesti, tein jonkun pienen tämmöisen loitsun tyngän siihen ja näin. Mä sitten yöllä herään, tiedätkö, siihen, että jotain painavaa, vähän niin kuin joku hahmo tai olento tai joku istuisi sinne jalkopäähän. Se painu se sänky painu selkeästi. Ja mä olin vaan silleen, että sulla ei ole tänne mitään asiaa, että tästä lähtien sä jätät mun ystävän rauhaa ja sä niin kuin painut nyt jonnekin niin kuin hornan tuttiin, että sulla ei ole mitään asiaa. Sitten se yritti kammeta mun päälle vähän. Niin se tuntui semmoinen painava niin kuin mun päälle. Mä sanoin, että nyt riittää, nyt niin kuin pois. Ei kiinnosta, ei yhtään. Ja sitten se palautui takaisin istumaan jotenkin siihen niin kuin sängyn päätyyn ja se on sitten sen jälkeen ollut pois. Se on jättänyt sen mun ystävän rauhaan ja mä oon kysynyt mun ystävältä välillä, että ootko saanut nukuttua ja näin pois. Joo, ja hän nukkui kuulemma läpi yön pitkästä aikaa silloin, kun oli mun kanssa. Nice. Se oli aika semmoinen tosi hämmentävää. Jännä kokemus. Mutta toisaalta en mä sitä mitenkään kiellä, etteikö se olisi mahdollista, koska itsekin uskon, että on olemassa, että tässä ei ole kaikki, mitä me nähdään. Se, mitä me näemme, ei ole kaikki. Näin. Se oli tosi mielenkiintoinen kokemus. Minulle, siis kuten sanoin, niin rationaalinen, mä oon silleen, että se on ilmanpaine ja kaikki tällaiset näin. Ja se on se ilma, kun siellä on huono ilma, niin tulee raskas olo, että se tällä näin. Sitten porukka on silleen, ei, eikö siellä ole jotain? Mä oon silleen, juu. Sun kanssa olisi varmaan tosi mielenkiintoista lähteä just kaikkiin tuohon autiotaloihin pyörimään. Joo, mä oon vaan silleen, täällä on vaan hometta. Tulee huono olo. Mä menen tuohon pihalle. Joo. Hyvä. Me huomaan jossain oikeasti 15 minuutissa viimeistään, että onko jossain hometta vai ei. Mä oon niin herkkä homeeseen. Tälleen vaan kaikille nyt, by the way. Eli meillä on täällä tämmönen niinku... Huumetutka! Home! Huumetutka! Joo, siis mulla on niitä aika paljonkin tommosia yliluonnollisia kokemuksia silleen tässä ilmaantunut vuosien varrella. Oi! Mitenkö? Otetaanko unet? Otetaan päiväunet. Hemmetin hyvä. Niin. Ja sitten, mitäs muuta on tapahtunut kaikella? Itse kun niitä on niin paljon. No otetaan joku randomilla. 5. mikä on mielessä. No siis meillähän on se, joo,
Joo, se on ollut aika... Se on ollut ehkä enemmän niin kuin tämmöinen mä en saa liikkua. Apua. Siis, no niin, palaatakseni aiheeseen. Mä en tiedä, onko se ollut tämmöinen unihalvaus. Vai mikähän se on? Unihalvauksia on kyllä ollut. Mutta sekin on aivan silleen, aivot ja tekee sinulle jekun. Mutta niitä on ollut, ja ne on outoi. Joo. Siis mun unihalvaus oli sellainen, että mä en tiedä, oliko se unihalvaus vai... Se on kyllä lähempänä varmaan unihalvausta ollut, koska sitten se oli tosi outoa, kun yhtäkkiä rupeaa kuulumaan tassun niin kuin töminä. Ja semmoinen joku keskikokoinen koira niin kuin tulee mun huoneeseen. Mä asuin silloin yksin kotipaikkakunnalla kaksiossa. Ja mä en pystynyt liikkumaan. Mä muistan sen, no niin, se on ollut unihalvaus. Niin mä olin ollut kyljellä, niin olin siinä silleen, mä olin ihan silleen, että mä niin kuin näen ja kuulen. Sitten tunnen, koska se hyppäsi sänkyyn. Ja se oli siinä, se ei ärissy eikä mitään. Sitten se rupesi makaamaan siihen vähäksi aikaa. Sitten mä olin, että mä en näe mihinkä, mä en pysty liikkumaan, mä en näe mitään. Tai sitten mä näen, mutta en näe, tunnen. Mutta se oli aivan käsittämätön fiilis. Ja sitten se eteni se unihalvaus silleen, että se hyppäsi se koira sitten pois mun sängystä ja kipitti jonnekin muualle. Ja sitten siihen makuuhuoneen ovenkarmiin rupesi nojaamaan semmoinen pitkä hoikka mies, jolla oli semmoinen korkea semmoinen silintarihattu päässä. Niin mä olin ihan silleen, että mikä tää on? Ei Slenderman, vaan mulle tuli enemmän mieleen, että jos olette kattonut Prinsessa ja Sammakko elokuvan. Niin se voodoo-äijä. Juu. Sen tyylinen hahmo. Ja mä tunsin silleen, että se niinku tavallaan oli siinä vaan siinä ja nojaili, katteli sinne sänkyyn, missä mä olin, ja otti pari askelta eteenpäin, ja sitten se niin jotenkin yrittikö se kumartua, ja siinä vaiheessa mä sain räpikäytyä itteni irti siitä halvauksesta, ja mä olin silleen, että nyt kaikki pihalle täältä, mitä täällä onkaan, laitoin oven kiinni, ja olin silleen, että nyt riittää. Tää nyt, ei enempää. Se oli oikeasti aivan niinku mieletön. Mulla oli niinku viimeisin tommonen unihalvaus, siitä on kyllä aikaa. Asuin Helsingissä vielä minun kusisessa yksiössä. Niin siinä oli sillä, että me niinku heräsin unessa, mutta me ei pystynyt tekemään mitään. Ja sitten tuli semmoinen musta hahmo niinku minulta päin silleen, että se niinku ojensi kädet ja yritti ottaa kiinni. Ja sitten me heräsin siitä oikeesti. Mutta me en voinut tehdä mitään siinä niinku unessa, kun me heräsin unessa. Sitten me heräsin toisen kerran. Sitten mä olin vaan silleen, shuket. Mä oon varmaan nähnyt jotain ennen unia, koska siis unista tuli mieleen tommonen kerta, kun mähän pelkään käärmeitä aivan älyttömästi. Että kun mut vie mateliataloon, niin se on hyvin viihdyttävää, koska multa salpautuu hengitys ja multa lähtee viimeisetkin värit naamasta. Ja haluaisin käärmeen. Et ota. Minä en tuu tänne, loppuu podcastin tekeminen tai myötitään joku studio, koska voi elämän kaunis kevät. Siis pelkästään siis mun tangentti. Mulla oli ystävä, jolla oli sukkanauhakäärme. Sen nimi oli Sinhuhud. Mun kaverilla Niinalla, joka oli ekalla kaudella lukemassa meille kortteja, niin hänellä on käärme, minkä nimi on. Oliko se Mauno vai mikä se oli? Mun mielestä se nimi oli Mauno. Minusta se oli Mauno. Koivisto. Ei, kun Mauno vaan. Pelkkä Mauno vaan. Niin. Mutta niin, mulla se sukkanauhakäärme oli jo semmoinen niinku aika kauhea. Ja se ei varmaan ole edes sukkanauhakäärme. Minä haluaisin albino boan, eli sen keltaisen. Juu, kaikkea voi haluta. Mutta niin siinä unessa, palatakseni täältä tangentilta siihen oikeaan asiaan, siinä unessa meidän takapihalla jostain syystä oli semmoinen aivan älyttömän iso läskipyyttoni. Se oli kunnon semmoinen rontti. Semmoinen, se oli kierteellä silleen vielä kaiken hyvän lisäksi. Sitten siellä oli muitakin pieniä käärmeitä se meidän piha täynnä. Jostain kumman syystä siinä unessa, niin mä menin niinku kohti sitä käärmettä. En tiedä miksi, mutta menin. Ja sitten mä herään siihen, että se niinku hyökkää mua kohti.
Ja sitten mä herään niin kuin jotenkin siinä. Ja kuulemma käärmeiden näkeminen unissa on jotain, että jotain odottamatonta yllättävää uutta on tapahtumassa yömmässä. Jotenkin tälleen mä luin jostain kirjasta. Mä olin vaan silleen, mutta siis mä muistan sen tunteen sen unen jälkeen, koska mä ihan oikeasti käärmeet, not my friends, niin mä muistan sen, kun mä heräsin itse siihen niin kuin ihan kunnolla, niin mulla oli, se oli vielä keskellä yötä, ja mun sydän hakkas ihan tajuttomasti. Mulla oli ihan sellainen, että kun siis, vähän niin kuin Indiana Jones-tyylinen fiilis, kun ne on siellä, mä en muista oliko ne ykkösessä vai kakkosessa, kun ne joutuu sinne käärmeiden keskelle, kun ne putoo sinne onkaloon vai mihinkään semmoiseen, niin se oli kyllä. Onko sulla ikinä tullut ennen unia, jotka on tullut toteen? No kun mä en tiedä, siis ehkä, koska mulle tulee tosi paljon déjà vu-juttuja. Oh. Déjà vu, I've Ei, been this before. nyt mennään animeen jo. Niin? Siis sulle tulee déjà vu? Koko ajan. Eli mä oon nähnyt varmaan joskus unta, kun meidän kaikki unia kato muista. Niin. Sitten mä oon nähnyt, että tämä on tapahtunut aiemmin. Mä oon sanonut tämän jossain, tai toi on sanonut tämän jossain aikaisemmin. Mulle tulee nyt samoja. Ihan koko ajan, jatkuvasti, ja mä oon vaan silleen, Ehkä se voi luokitella yliluonnolliseen juttuun. Kyllä. Ja siis musta on tosi ihana silleen, että meidän uudessa asunnossa ei ole niin kuin, tunnu olevan mitään energioita. No ei täälläkään. Täällä on vaan paskat yläkertalaiset, jotka huutaa. Mutta ne ei ole yliluonnollisia, ne on eläviä vielä toistaiseksi. Käy vähän Swamplanella siellä lahtaamassa porukkaa, niin ei enää sitten ollaan hiljaa. Niin, meillä ei ole onneksi semmoisia tunnu olevan niin kotona mitään semmoisia ylimääräisiä inhottavia energioita. Mutta mut musta oli jotain ihmeen energiasyöppöä kiinni joskus selkeästi, koska mä muistan, mulle tehtiin semmoinen rituaali, tai ei se ollut rituaali, se oli vaan semmoinen niinku puhdistus, niin mulla oli niin paljon kevyempi olo sen jälkeen, kun oli vaan tuntuu, että on semmoisia niinku energiasyöppöjä kiinni sussa. Ja ne lähti kaikki pois. Mä olin vaan silleen, että mistä nämä on tullut mukaan? En minä tiedä. En minäkään. Sitten mä oon vaan silleen, sinulla on nyt ollut hautautuneena aivoissa jotain ajatuksia, mitä sinä et ole halunnut kohdata, ja ne on ollut painavia. Tää on mun vastaus kaikkeen. Me on vitun hyvää seuraa varmaan. Joku on silleen, hei, mulle kävi näin, ja mä oon vaan silleen, ei oikeasti käynyt vaan, että se on tää. Tää on tosi hyvä, kun meille annettiin tää jaksoaihe. Niin nyt on silleen, että no, yritetään kaivaa isästä esille jotain yliluonnollista. Joo. Muuta kuin tää ulkonäkö. Niin. Vittu hyvää limskaa, hei. Niin on. Nam. Nam. Mutta eikö sun siis... Mutta eikö sua kiinnosta just okkultismi tai joku semmonen alkemia tai... No joo ja ei. Tää pohjautuu siihen, että mä oon niin rationalistinen ihminen, että kaikilla on joku... Rationalistinisti. Siis... Siis kun kaikkeen on looginen joku selitys. Aina on. Mä oon just sellainen tyyppi. Mä tiedän, että se on äärimmäisen ärsyttävää. Ja olen kyllä oppinut osaamaan pitää turpani kiinni, mä oon sellainen juu. Ei, siis jos ihmiset siis niinku uskoo ja kokee, siis ei ole ongelma. Uskokaa ja kokekaa ja mitä haluatte, mutta minun aivot on vaan tällaiset, että ei aina on joku. Mä muistan sen kun mun eräs ystävä asuu rivitalossa ja siellä takana oli semmoinen puu. Se puu teki ainoastaan mätiä omenia. Aina. Hyvä puhua isokas just ton palopuheen jälkeen. Oliko puu ja tekikö mätiä omenia? Se ei siis tehnyt, jos mä muistan oikein, niin se ei koskaan tehnyt hyviä omenoita. Ne oli aina mätiä. No luonnollisestihan tietysti siihen looginen selitys. Kyllä vähän nyt pitää ottaa takapakkia sille, että kyllä voin ehkä myöntää, että jotain siis energioita on, mutta se, että mistä se energia tulee, niin se on sitten toinen juttu. Että onko se sitten ilmanpaine tai joku tällainen näin, niin se on sitten toinen juttu. Mutta siis, että tunnistan kyllä energian vaihtuksia kyllä, mutta sitten se on saas, että se on, mistä se on tullut, niin aivot on silleen, no niin, nyt keksitään tälleen joku looginen selitys. Kun voisi vaan olla silleen, anna vaan vittu olla. Sekin. Niin, kyllä. Mutta se oli tosiaan siinä puussa oli kyllä pahat vipat. Siis jumalista se tuntui niin, siinä oli jotain, mä en halunnut mennä lähellekään sitä puuta. Siis se oli aivan siis
Tää on niinku asia, mutta siis sille puhutkin tuossa, niin kun ruvettiin niinku äänittelemään, niin oli se, että mulla on ehkä semmoinen hyvä niinku intuitio, ja silleen, että jos ihmiset sanoo, että tää on hirveän hyvä tyyppi, ja mä oon silleen... Niin sä näet niinku tavallaan sen niinku paskan puhumisen läpi. Joo, että sit niinku, me varmaan huomaan sit sen, jos voi käyttää termiä energia, niin silleen, että niinku, tai aura, mitä ihmiset sanoo. Niin me tunnistan kyllä ihmisistä aika nopeasti, että onko toi niinku oikeasti tollainen vai ei. Että mä oon aika hyvä siinä, mutta senkin mä oon silleen, minä olen hyvä ihmistuntija. What's me bitch? What's me bitch? Sekin menee, sen voi laittaa tuohon samaan kategoriaan silleen, että niinku tunnistaa ihmisten sitä, että niinku, millaisia ne on oikeasti. Että sen huomaa nopeasti. Ja sit muuta ärsyttää ihmiset, jotka on vaan silleen, että tää on hirveän hyvä tyyppi. Ja sit mä sanon, no ei se kyllä oo, että ootteko kattonut vähän pintaa syvemmälle. Jatka ole hyvä. Niin, eli älä siis toisin sanoen suhun sopii sanonta don't bullshit the bullshitter. Mm-hmm. Mut niin? joo. Ja sitten... Märät omenat. Se oli kyllä kaikenlaista mielenkiintoista sekin. Mutta sitten niinku, musta on niinku hauska olla silleen, niinku, seurata just kaikkea näitä keskusteluja. Kun, siis kaikella kunnioituksella mä en ihan allekirjoita kaikkea niinku, enkelihoitoja, hopeavesimeininkiä. Me siis mun sisaruksen kanssa, kun se on vielä enemmän rationaalisempi kuin minä, niin me vaan nauraskellaan. Niin siellä oli käynyt, kun hän asui toisella paikkakunnalla ennen kuin muutti sitten tänne, niin hän niin kuin meni ostamaan jotain teetä tai jotain jostain kaupasta. Ja sit se vaan selitti minulle, että ei jumalauta, me repesin nauruun. Ja oli silleen, voi herra, mitä, kun hän näki korvakynttilöitä siellä. Mitä kynttilöitä? Korva! Kun siis korvakynttilä on semmoinen, että se laitetaan tuohon korvaan niin kuin siihen palamaan, niin se poistaa pahoja henkiä, pahoja ajatuksia. Ja mä oon vaan silleen, voi jumalauta. Ai mä luulen, että on vaan sen niinku vahan poistamiseksi korvasta. Siis on myös niitä, mutta siinä selkeästi, siinä luki, sisarus oli silleen, että joo, että poistaa pahoja ajatuksia. Korvan kautta, poltetaan ne pois. Niin tää on semmoista niinku Maria Nordin huuhaa shaisee, mikä triggeröitää aika paljon. Sitten nää korvakynttilätyypit ja enkelihoidot. Mutta me ymmärrän myös sen, että miksi ihmiset lähtee tollaiseen, että jos oikeasti niinku lääketieteellinen, tai lääketiede ei voi enää auttaa jotain jossain, niin sitten se mieli on jo siitä niin huonossa kunnossa, että sitten niinku tosi helposti lähtee sitten, että jos jossain niinku luvataan, että syö pähkinäallergiaa, niin parannut. Ajattele positiivisesti, niin parannut. Joo, niin siis... lähtee herkemmin tuommoisiin mukaan, kun ei ole enää mitään tehtävissä. Sitten vaan toivoisi, että löytäisi jotain. Niin sitten niin kuin näin. Niin voitaisiin oikeasti pyhittää yksi jakso näihin huuhaa-juttuihin, koska mulla on paljon sanottavaa. Ja mulla on yksi tarina, minkä mä kerron kaikille. Niin mä voin kertoa sen myös teille, mutta jatketaan siitä. Hyvä. Mutta siis mun mielestä niinku tietyillä asioilla, tietyillä hoidoilla, tietyillä metodeilla on paikkansa ja aikansa ja näin. Mutta että kun on tullut tosi paljon tähänkin, mitä mä oon kuunnellut just tämmöiseen näihin yhteisöihin, missä just, no esimerkiksi tehdään tarot-tulkintoja, tehdään ennustuksia ja muita vastaavia. Niistä mä tykkään, tarot ja ennustukset, ne on kivoja. No, kyllä. Välillä ne resonoi ja välillä ne ei todellakaan. Et sekin on niin tuuripeliä. Ja sehän on tuuripeliä, in my opinion. Niin, tässä päästään taas tähän näin. Et kun siis tavallaan siihen semmoiseen, niin kun, myönnän, että en ole uskaltanut sukeltaa hirveän syvälle niin kun suomalaisiin tämmöisiin henkeviin piireihin, kun meidän hengelliset piiritkin on vähän jännittäviä täällä, kun meillä on meillä on kaikenlaisia herätysliikkeitä ynnä muita. Mutta just tähän niin kuin henkeviin piireihin tämmöisiin, niin kun siellä on niin kuin tosi paljon kaikenlaista sellaista, ja mitä on kuunnellut siis, että siellä näissä piireissä on just sellaisia kaikenlaisia, jotka ei ehkä ole ihan niin kuin puhtaat jauhat pussissa siinä hommassa, niin sanotusti. Ja sitten ihmiset menee näiltä henkilöiltä, luulee, että ne on ihan tosissaan olevia tyyppejä, jotka niinku harjoittaa niinku hyvällä omalla tunnolla sitä omaa hommaansa, mutta et sitten oikeasti ei. Siis vähän tiedätkö niinku kulttijohtajat. Joo. Annetaan toinen kuva, mutta sitten se
todellisuus on aivan jotain muuta, kun katsotaan verhon taakse. Mutta että en ole siis tosiaan uskaltanut mennä sinne piireihin hirveästi, että olen vain kuullut, kun minulla on kerrottu ja kuvailtu asioita. Niin se on mun mielestä tosi vaarallista, koska kuitenkin itse kun uskon siihen, että kaikkea on muutakin kuin vaan se, mitä me nähdään ja koetaan ja näin, niin sit siinä on tosi jännä sitten just yrittää löytää sitten semmoisia... Se on jännä, miten itse nyt on nyt katsonut. En mä tiedä, mitä mä yritin selittää, mutta ota kiinni tästä näin, koska... Minä otin kiinni kyllä, koska tuli ajatus. Ihanaa. One ajatus tuli tuonne. Eli siis, siis silleen, että kun se jotenkin tuntuu, että se on tosi häilyvä se raja, että milloin se on semmoinen, niin kuin, että joo, ja milloin se on sitten tämmöisten niin kuin, ihmisten niin kuin, hyväuskoisuutta, hyväksikäyttävää toimintaa niin sanotusti. Tai milloin se on sellaista, että toisten ihmisten surua käytetään hyväkseen, tai jotain muuta tämmöistä. Mä oon huomannut, että se on tuolla, noissa uskomushoidoissa, tuollaisissa aika niin kuin, se menee välillä vähän silleen, että nyt ei ole ehkä ihan puhtaat jauhot pussissa. Eli just niin kuin Marian Ordinin huuhaapaskat. Me ei päästä tästä yli. Jos joku tykkää Marian Ordinista, älkää kuunnelko tätä jaksoa. Joo, no siis mäkin olen ihan hirveän hämmentynyt siitä, että miten se on niinku päässyt niin pitkälle noiden niin kuin erilaisten... Että joo, että siis kaikenlaisille ajatuksille ja uskomisille täytyy olla tilaa maailmassa, mutta sitten kun sä rupeat antamaan niin kuin hengenvaarallisia ohjeita, jotka menee vastakarvaan siitä, mihin sitä on tutkittua tietoa, niin sehän on niin kuin ihan niin kuin hirveetä. Ja sitten on jotenkin... Mä en tiedä, miten hän on niinku yhdistellyt näitä tietoja näin, koska tosissaan olen muutamia hänen kirjoituksensa törmännyt ja todennut, että ei. This person is not my cup of tea. Että tässä on nyt tosi paljon kaikkea tämmöistä jännää. Mutta mä en niinku ymmärrä, että miten hänellä on niin paljon niinku niitä sitten tavallaan seuraajia. Mutta sekin on semmoista, että kun ne siellä vaan niinku... Me uskon, että se on pohjimmiltaan vaan sitä, että halutaan saada niin kuin apua jostain muusta, kun lääketiede ei enää pysty. Ja jotain tollasta. Niin sit on tullut tommonen isompi juttu. Niin ja Maria Nurinen on julkisuuden henkilö, joten se tavallaan saa sillä... Että hänellä on jo semmoinen tietynlainen dynamiikka, tai siis semmoinen niin kuin valta-asema jo siinä, että kun hän on julkisuuden henkilö ja hän sanoo, niin porukka on silleen, että kyllä tämä tietää, kun tämä on julkisuuden henkilö. Voisin kuvitella. No tätä samahan valittelee niin kun oikeasti henkilöt, jotka on perillä esimerkiksi ravitsemustieteestä ja liikuntatieteestä ja kaikesta tämmöisestä näin, ja sitten on näitä meidän influenssereita. Me siis seuraan tosi montaa esimerkiksi TikTokissa tämmöisiä tyyppejä, jotka katsoo esimerkiksi joidenkin ihmisten niin kuin, treenivideoita ja mitä ne syö päivässä ja silleen, että onko ne mahdollista, korreloiko ne keskenään millään tavalla. Niin suurimmaksi on silleen, BBL tai steroideja on yleensä ne, että ei ole mahdollista saada tällä ruokavaliolla, tällä proteiinin määrällä, tällaista ahteria, jos puhutaan niin kuin naisista. Ja yleensä se naisillahan nyt on ollut ainakin niin kuin Instagram-fitness-puolella on, ne pakarat on se juttu. Ja minä tykkään pakaroista, että se ei haittaa, että lisää pakaroita Instagramiin. Mutta siis silleen, että... Koska Instan pakarilla tullaan rahoittamaan myös tämä podcasti. niin silleen, että siellä ei ole mahdollista saada tällaista ilman, että se käyt veitsen alla tyyppistä. Mikä on mun mielestä tosi niinku, se on hämmentävää, että kun itse on tosi kriittinen aina kaikkien asioiden kanssa, ja on silleen, ei varmaan ole pelkkää kaurapuuroa vedetty kyllä tämän kropan eteen, niin silleen, että kun itse on tosi tämmöinen niin omasta mielestäni kriittisen ajattelun, koska olen edelleenkin hyvin rationaalinen, jos ei ole käynyt ilmi tässä keskustelussa. Niin löydän bullshitin aika helposti. Välillä käy silleen, että mitä? Sitten olet silleen, ei idiootti, ei ole totta. Mutta sitten niin on jotenkin hämmentävää, mutta toisaalta samalla niin lohdullista, että nyt on tullut näitä ihmisiä, jotka bustaa ihmisiä, jotka oikeasti niin puhuu vaan shaisee. Se on sama tuolla niin kuin TikTokissa, mä muistan silloin, oliko se 21 vuonna vai 20 vuonna, niin alkoi nousemaan just kaikkien nämä niin kuin, trendaamaan just tämä, että ollaan, sille, että olen noita. Et tuli paljon näitä henkilöitä, jotka identifioi itsensä noidaksi ja kertoi siitä omasta praktikasta, että mitä he niin kuin tekee ja näin poispäin. Ja sitten siellä niin porukka rupesi... Niin kuin, sille rupesi porukka bustailemaan niitä silleen. Joo, me muistan tämän. Koska siis esimerkiksi mun mielestä kristitty noita. I do not compute. Silleen niin kuin miten?
Että kun sä et oo... Siis miten? Ei se ole miten mahdollista, miten koska ne maha- kristityt on ne, jotka on heittänyt niitä noitia roskiin. Niin, ja sitten se Raamatussa kielletään. Niin, noituus. Juu, ei, Miten tämä voi olla niinku mahdollista? Sitten mulle sanoo, että siellä hirveän moni puolustaa, että tämä on ihan mahdollista. Sitten mä vaan, niinku, miten? Ei Miten? Ja sitten siellä oli kaikkea muutakin sille. Ja sitten siellä rupesi menemään porukalla puurotavelet sekaisin, kun tuli paljon ihmisiä, jotka ei ole ottanut asioita selvää, ja ne rupesi puhumaan niinku omasta niinku kokemuksestaan. Tai totta kai jokaisella on omat kokemukset on valideja, mutta että sit ei välttämättä oltu tehty asioita oikein. Joten sitten siellä niinku, esimerkiksi porukkat on ottanut vaikutteita voodoosta ja hoodusta. Joo. Mutta ne on suljettuja praktikoita. Niin Sä et voi, jos et sä ole siinä yhteisössä mukana, osa sitä yhteisön jäsenä ja se näin, niin sä et voi... Ei käy. Ei käy. Ja sitten on muitakin suljettuja praktikoita, johon sut tavallaan pitää joko niinku vihkiä tai hyväksyä osaksi sitä yhteisöä, että sä voit niinku, erityisesti valkoihoisena henkilönä, koska siis voodoo ja hoodoohan on Afrikasta lähtöisin. Jep. Niin sitten just tämäkin esimerkiksi, ihan semmoinen yksinkertainen esimerkki on siitä, että kun Amerikan alkuperäiskansat, kun he puhdistaa paikkoja, niin he käyttää niin kuin valkoista, he käyttää sitä valkoista white sage. Joo, sage, eli siis toi salvia. Valkoista salviaa, joka on nimenomaan heidän niin kuin siellä Pohjois-Amerikan niin kuin heidän reservaateissaan niin kuin kasvavaa. Joo. Ja kuuluu heidän niin kuin praktiikkaan. Se on ok, jos sä ostat semmoiselta henkilöltä, joka on niin kuin, kuuluu alkuperäisväestöön ja hän myy niitä, niin se on vähän sama kuin nuo fine. unisiepparit. Vähän sama, joo. Mä en käytä omani enää, koska mä en tiennyt, että se kuuluu niinku heidän siihen. Että, se on kuulemma sallittua, että jos ostat niinku semmoiselta välittäjältä, joka on itse oma praktiikka on nimenomaan näitä niinku alkuperäiskansia, että he niinku itse myy sitä, niin se on fine. Meillähän Suomessa on sit omaa, mitähän minä ostin, mikä se meidän juttu on. Kun meilläkinhän on oma niinku, praktiikkaa, mitä täällä voi tehdä, vaikka mitä. Mutta mä en muista kuolemakseenkaan, mitä mä oon ostanut. Jotain mulla on kotona. Joku siellä roikkuu. Jossain nurkassa. Jos te tiedätte, mikä se on Suomessa, niin joo, koska nyt mulla on nimittäin niin pahasti tyhjää nyt. Ja sitten rupesi just menee nämä puurtavelit sekaisin. Esimerkiksi sitten ruvettiin menemään silleen, että kun puhuttiin niin kuin, pohjoisesta niin kuin, näistä uskomuksista ja muista tämmöisistä näin, niin porukka rupesi että sekin on suljettu. Niin sitten kaikki niin kuin, Norse pagans, eli nämä niin kuin... Minusta on ihan parasta, kun tälleen amerikkalaiset on ottanut niin kuin viikingit itselleen semmosena. Ja sitten kun porukka puhuu niin, että esimerkiksi Loki on aika semmoinen gender niin kuin fluidi, että niin kuin näin, niin sitten ne on silleen, ei ole, täällä on vaan mies ja nainen. Ja mä oon vaan silleen, voisitteko te olla ottamatta vaan hahmoja jostain jutskista ja tehdä niistä omaa shaisee? Miten se hienosti Nordic, miten se kääntyy sille järkevästi? Niin kuin Nordichan on niin kuin pohjoismaalainen. Niin kuin meidän kallakeuksella harjoitettavaa pakana uskontoja tai muita vastaavia, niin nehän ei ole suljettuja. Sitten se rupesi kääntymään silleen päin, että porukka oli silleen, että joo, nämä on suljettuja, että näitä ei voi tehdä, että te ette voi tehdä. Rupesi hyökkimään siellä ihmisten kimppuun. Ja sitten kaikki niin kuin Norse Pagans porukka, hyvä kun osaisin sanoa suomeksi sen nyt, koska inhoan tätä finglissiä, niin ne oli silleen, ei, kyllä tätä saa harjoittaa, ei tässä ole mitään. Aivan kuule. Sit vaan. Ei tunnu hirveästi missään. Jep. Ja sitten kun on niitä kelttiläisiä kanssa uskontoja ja muita, missä täytyy olla, niin kuin, mä en tiedä oliko niissä jopa silleen, että pitää olla tietyn suvun jäsen tai jälleen kerran hyväksyttänä siihen yhteistä. Joku tämmöinen näin, että se on jotenkin tosi tarkka. Niin. Mutta se oli tosi jännä seurata sitä, että nyt on niin jotenkin niin coolia olla noita. Joo, miekin muistan. Ja sitten esimerkiksi tämmöiset minun näköiset oli myös silleen, mä en nyt noita. Ja mä silleen, no ei. Se, että sulla on noita hattuja ja sä tykkäät sienistä niin kuin koristuseseinä, niin se ei nyt ehkä ole se juttu. Se on cottagecore enemmän. Se on kottakecore. Niin, se on mökkimeininkiä se. Mutta että just tää, että hirveän vaikea niinku... Sitten kun sitä rupesi tulla floodina sitä, niin kunnon tulvana sieltä niin erilaisia just
noitia, jotka niin kuin harjoittaa omaa uskontoa ja muuta vastaavaa, niin sitten mä olen vaan silleen... Ja siis me muistaa, me periaatteessa jollain tavalla niin kuin kyllä ymmärrän sen että kun me sanoin, että me rupesin kutsumaan itteni noita akaksi niin kuin ihan vaan estetiikan puolesta, niin kuin vaatteiden puolesta, gootti noita akka, niin kuin näin. Ja mä muistan, mun yksi entinen kaveri herneytyi siitä ihan vitusti, kun me olin laittanut, että my witchy outfit is my witchy gothic outfit. Jotain tällaista olin laittanut, että silleen niin kuin noidahtava, eli siis noidahtava, you know, ehkä tiedätte. Niin se veti hirveät herneet, että me niinku loukkaa nyt kaikkia vikkoja ja kaikkia, ketkä on oikeasti noitia. Mä oon silleen, en ole missään kohtaa sanoa, että minä itse olen noita. Minä vaan sanoa, että minulla on niinku witchy vibe, gothic witch vibe. Et jos jonkun mielestä se on häpäisevää, niin olen pahoillani, mutta meillä oli hirveä tappelu tästä sen entisen kaverin kanssa, että me en voi sanoa, että me on noita, koska me en kuulu johonkin vikkaan. Ei! Ja sit me olin silleen... Virhe! Mä olin silleen ensinnäkin virhe, ja toiseksi silleen, että jos mulla on witchy vibe, niin ketä se satuttaa? Sitten me muistan, ja sit hirveästi ihmiset puhumaan sitä, kun Killstar otti sen witch, ja se oli niinku resting witch face on sen kupissa. Ja minun mielestä henkilökohtaisesti, minusta vaan loistavaa markkinointia. No. Niinku resting witch face. Ja kaikki otti siitäkin silleen, tää on nyt niinku, että siitäkin otettiin semmoinen, että tää on nyt kyllä aika loukkaavaa, että noidissa tehdään jotain bitchejä silleen, kun se on resting bitch face ollut aiemmin, nyt se on witch face. Ja mun mielestä se oli vaan hauska juttu. Niin sit niinku siitä Killstarille tuli hirveästi heittiä, että sinä vaan otat asioita ja käytät niitä ja niinku näin. Ja mä vaan, joo, siis ymmärrän niinku ajatuksen taustalla, mutta milloin menee overthinking yli? Joo, toi kuulostaa vähän yliajattelulta, koska siis mä niinku itse yritän niinku, kun se... Siinä meni meidän yliluonnolliset, että nyt me puhutaan vaan kaikkea turhaa tähän liittyen. Joo. No mutta vaikea silleen, kun mullakin on tosi paljon yliluonnollisia kokemuksia, joita ei ehkä voi jakaa silleen. Niin. Koska ja mulla ei oikeasti, ne on niin spookeja jo. Ne on oikeasti niin spookeja jo, että mä en niinku halua aiheuttaa meidän kuulijoille ja katsojille traumoja ja ahdistuksia. Joo. Mutta siis tää on nyt tämmönen, puhutaan nyt kaikkeen tämmöiseen no me ei kuulet, joo. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Tää on meidän body. Eiköhän roskiin, jos ette tykkää. My body is ready. Niin kuin me sanottiin ensimmäisen jaksossa, tai ei sanottu, mutta keksittiin. Mutta eikä me sitä keksitty, vaan ei keksitty. Sisaruksen puoliso keksi. Juuri näin, että my body is ready. Niin. Mut joo. Mutta tää on tosi mielenkiintoista keskustelua tästä näin, koska sitten kun itsekin niinku on pysytellyt vähän täällä niinku vähän laitamilla, koska se on niin syvä suo, kun siihen lähtee. Siihen pitää olla oikeasti henkisesti valmis. Sulla jopa pitää olla hyvä fyysinen kunto, mikä minulla ei ole, koska se on oikeasti, kun siihen lähtee, jos sä haluat olla niin kuin noituutta harjoittava noita, niin sun täytyy oikeasti panostaa siihen. Jep. Sun täytyy lukea, sun pitää opiskella, sun täytyy oikeasti nähdä vaivaa sille. Että kyllä sä voit alusta asti kutsua itsesi noidaksi, mutta sun täytyy myös samalla tiedostaa, että sä et välttämättä tiedä ihan niin samalla tavalla kuin semmoinen, joka on harjoittanut noituutta 20-30 vuotta. Ja sitten sekin se riippuu siitä, että mikä suuntaus sulla on, minkä polun sinä valitset, mitä energioita sä hyödynnät sun praktiikassa, miten sä niin kun etenet näissä. Mutta sen takia mullakin on niin kun tosi vaikeaa niin tavallaan, että mä tiedän, että mulla on jotain taipumusta noituuteen on, mutta mulla pitäisi olla aikaa panostaa siihen. Koska se oikeasti täytyy osata, sun täytyy tietää kasveista, sun täytyy tietää kaikesta mahdollisesta. Sitten sun pitää niinku tavallaan osata niinku tavallaan se bullshitti, niin sanotusti se paskajauhanta ohittaa sieltä ja etsiä oikeasti se timantti sieltä joukosta, että mikä on oikeasti sitä validia tietoa ja mikä ei ole tietoa. Niinpä. Ja nyt varsinkin, kun sitä on niin paljon ja ihmiset suoltaa kaikkea ihan omaa ihan siis, siis musta oli ihan parasta silleen, että kun se on todella vanha, jotta hän ei saa heittiä, niin en mainitse vihaa häntä kohtaan, mutta siis todella tämmöinen iäkäs rouva, joka oli siis aloittanut pelkällä opiskelulla 14-15-vuotiaana. Ja vasta ruvennut 10 vuotta, se oli opiskellut ensin 5 vuotta, kaikki alueensa yrtit ja kaikki mahdolliset ja kaikki, niin kuin, että, ja miten se hänen polkunsa toimii ja miten hänen täytyy sitä harjoittaa. Niin se 5 vuotta oli ensin, ennen kuin se rupesi niin kuin oikeasti tekemään niin kuin asioita. Sehän pustosi niitä oikealta ja vasemmalta, niitä
näitä sisällöntuottajia TikTokissa ja mä tiedän, ottiko ne YouTubestakin, että miten tämä on mahdollista, koska nämä ainekset eivät tee tämä lopputulos, mitä sinä teet, ei ole tämä, vaan se on aivan jotain muuta. Että hei, lukekaa oikeasti ja niin kuin opiskellakaa, mitä ne eri ainesosat, kun te teette loitsuja tai muita, että miten se niin kuin, miten niitä ainesosia käytetään. Ja siis mullahan esimerkiksi, että mä tiedän, että jossain vaiheessa mä varmasti rupean opiskelemaan ja niin kuin miettimään ja pohtimaan ja harjoittamaan ehkä enemmänkin noituutta. Mutta niin kuin siinä on se, että mä en esimerkiksi suostu tekemään, mä en suostu heksin, eli mä en suostu kiroamaan. Koska se lävähtää aina jollain tavalla niin kuin sormille. Sieltä tulee karma, ise bitchiä kovaa. Ja mä en tuu yrittämään ketään herättämään kuolleesta tai muuta vastaavaa. Never ever. Ja sitten en myöskään sitä tee rakkausloitsuja. Se on 3 semmoista asiaa, mitä mä en halua tehdä, koska mä tiedän, että jos vähänkään niin kun yrittää sinne sörkkii, niin ai jumalista, se menee ihan niin kuin hanurille. Ja sitten ylipäätään, jos ihminen, joka haluaa tehdä rakkausloitsuja, ajatellaan, tuli vaan siis tästä mieleen, ajatellaan vaikka, ajatellaan, että niinku haluat jonkun ihmisen rakastumaan sinuun. Siis, niin silleen, jos if you lack personality, then please grow some. Että ei mikään potionit siinä enää auta, jos sä oot vähän huono ihmistyyppi. Just saying. Joo, siis toki, että siis tässä on just tää, että kun ihmiset se aina lyö sormille, jos sä niin kuin haluat pakottaa toisen ihmisen niin kuin rakastumaan suhun, ja sitten jos se vielä se loitsu toimii, ja se homma menee eteenpäin ja näin, niin tavallaan sä oot rakentanut, tavallaan, mutta oikeastihan sä oot rakentanut sen valheelle. Niin. Ja mitä käy? No mitä käy? Huonosti. Ei se loitsu välttämättä kestä kovin pitkään. Se vähän riippuu, että kuka sen tekee ja miten se homma toimii. Mietin, miten se toinen suhtautuu siihen, kun se paljastuu, että sitä on manipuloitu. Vaikka saattaa mennä suurimmalla osalla ihmisillä, että sinä teit mitä? Että sinä jonkun lemmenloutsun teit? Mitä? Se saattaa mennä niin kuin. Mutta siis en mä väitä sitä, että siihen ei jotkut henkilöt pystyisi. Mä tiedän niin, että semmoiset, jotka on harjoittanut 10 vuosia noituutta, niin ne osaa suojata itsensä jo tosi hyvin ja osaa niin kuin maadottaa sen kiroukset ja kaikki tämmöiset loitsut ja muut. Mutta että mä oon silleen, niin kuin, minun tuurilla, minulla on niin paska tuuri, että se ei vaan, it's never gonna happen. Siis mä oon vaan aivan kuseessa sen jälkeen. Jonkun rahaloitsun voisi tehdä, mutta sekin varmaan kosahtaa. Siis sitten häviää viimeisetkin rahat. Niin, no sehän siinä just onkin, että mutta siis mä ajattelin kokeilla jossain eli pitää vaiheessa. lotota. Hei, se on ihan tarpeeksi loitsua tangentti. Mulla on nytkin kun mä en tiedä haluuks mä enää Veikkaukselle kantaa rahaa, kun siltäkään ei tule ihan hirveästi enää niin kuin kulttuurille ja taiteelle niin kuin rahoitusta. Niin en mä tiedä haluuks me lotota enää. Niin me voisin tässä, kun me ollaan mun miehen kanssa pohdittu sitä, että jos parit eurojaskat vetäis. Tää nyt ei kun liity tähän aiheeseen niin kuin millään tavalla. Tangentti. Nyt mennään aivan kauan. Se ei haittaa. Niin, mennään jossain pari kertaa ja katsotaan mitä käy. Jos sieltä semmoinen 100 miljoonaa niin tupsahtaisi, niin sehän olisi ihan jees. Sitten me tekisi päivääkään töitä. En minäkään. Me tekisi tätä. Joka päivä. Maksatko mulle sitten kanssa silleen, että mun ei tarvii olla enää töissä? Voin. Joo, Suvi, sä saat nyt kuukausipalkka 3 tonnia kuussa, mutta sun pitää tehdä sit näitä asioita. Mä oon, kunhan mun ei tarvii olla muualla töissä, mä voin olla sulla töissä ihan hyvin Mutta että takaisin niinku tähän aiheeseen, mutta just tää niinku, kun siis mä esimerkiksi just taroteista kun puhuttiin ja kaikesta tämmöisestä näin, niin onhan siis silleen, että kun menee tutkimaan sitä, että mihin se niinku kaikki perustuu. Mutta mulla on tullut kyllä niin osuvia ja niin silleen. Tulihan meidän podcastillekin kauden ekas. Pitäisi pyytää Niina uudestaan lukemaan. Niin, pitäisi varmaan. Mutta siis siinä meni aika silleen nappiin. Meni. Joo. Mutta tuuripeliä se on. Niin. Ei oo minun mielestä. Joo. Minun mielestä. Mut joo. My reaction, I hear bullshit. Mut siis mä niinku jotenkin ite kun ne on ollut niin siis ja sit se on paha silleen, kun itelläkin on intuiti toimii ja tietää jo valmiiksi. Sit sä meet vaan silleen, kun sä meet siihen
hakemaan sen tulkinnan, ja sieltä tulee se, anteeksi, oi kun väsyttää. Niin sieltä tulee se tulkinta silleen, että sit sä oot vaan silleen, mä tiesin toisaalta tämän kyllä jo valmiiksi. Mä tiesin, että tää on ihan, no niin. Mutta sekin on niin, varmaan se riippuu myöskin siitä, että miten se niinku tulkitset sä itseesi. Musta tuntuu, että me ollaan aika itsetietoisia, että me löydetään tosi helposti jotain merkityksiä jollain tietyllä luennalla. Siis... Kun taas sit joku, joka ei ole itsetietoinen ja ei esimerkiksi vaikka niinku osaa lukea omia juttuja tai osaa pukea tunnetiloja vaikka sanoiksi ja tälleen, niin sille ei ehkä resonoi niin helposti kaikki asiat. Tai se ei löydä sille merkitystä sille, mikä sieltä kortista tulee. Koska me oltiin heti se, tämä käy tähän osa-alueeseen, tämä käy tähän siinäkin bodin. Niin sitten me halusin nähdä semmoisen ihmisen, joka ei pysty yhdistämään niitä niin helposti, että käykö sille mikään, resonoiko yhtään mikään mihinkään. No mutta kun mä teen aina silleen, että kun mä menen ottaa tarotluennan, niin mä en kerro sille, yleensä se henkilö, joka tekee mulle tarotluennan, se ei tiedä musta mitään. Niin. Sitten tää tasatarkkaan, hyvä, että mun nimen. Juu. Niin ne on ollut niin hyviä. Niin. Ne on osannut sanoa siis sellaisia asioita, mitä ei voisi tietää, ellei ole oikeasti hyvä siinä, mitä tekee. Niin, mutta kun tuossa, niinku, että jos on sellainen, joka ei osaa vaan lukea itseään yhtään, niin meneekö ne huti sen ihmisen mielestä sitten? Tai tajuuko se? Osaako se yhdistää, että mihin se käy? Mä puhuin äsken toisesta asiasta. Mä puhuin nyt siitä, että jos on joku tyyppi, koska me ollaan hyvin itsetietoisia ja tiedetään. Niin ollaan, valitettavasti. Valitettavasti, ja se on välillä vähän helvetin rankkaa. Just saying, että Oispa vähemmän aivoja, helppoa elämää olisi. Mutta, siis sitä, että jos joku ei ole niin itsetietoinen, tai ei osaa yhdistää niitä niin hyvin. Pitäisi kokeilla. Mistä me löydetään sellainen henkilö? Onko meillä kuuntelijoina semmoisia ei niin itsetietoisia ihmisiä? Me voitaisiin viedä teidät tarotluentaan ja nauhoittaa se. Ei tehdä kuvaa siihen, mutta äänitys vaan. Se olisi hyvä. Saa ehdottaa itseänsä. Miten voi ihmistä haukuttaa tällä tavalla? No sleep. Happi ei kierrä, kun sä oot muovia täynnä. Ihmisroska. Trääs huuman. Niin. Mut joo, mulla on kyllä semmoinen haave, että kyllä mä sitä noituutta rupean jossain vaiheessa harrastamaan silleen. Koska kotona sitä ei ole koskaan, niin kun, mies ei ole koskaan ollut silleen fine by me, kun ei kotona tee. Niin, se jopa etti purkkeja minun kanssa yhteen juttuun silloin joskus. Niin se oli silleen... Okay. Mutta kun siis mullakin on käynyt silleen, että mä oon ollut vähän tyhmän rohkea tai silleen niin kuin vähän liian itse tietoinen joissakin asioissa tai itse riittoinen joissakin asioissa, kun on yrittänyt tehdä jotain, niin sitten se on kyllä lyönyt näpeille. Se on kyllä lyönyt, siis Jesus Christ, kun se on lyönyt näpeille. Niin ei kannata. Ei kannata lähteä yrittämään, jos ei ole varma asiasta eikä ole nöyrä. Niin, jep. Tai ylipäätään semmoinen, että jos sun niinku ajatus siitä, että sä haluat itsellesi etuuksia noituuden kautta, niin ei ehkä ole sit se paras ideologia tai aloitus siihen. Tiedätkö siis sillä tavalla, että sä haluat vaikka, että joku rakastuu sinuun tai sä saat rahaa tai tällaista. Niin jos ne on ne sun ainoat motiivit, että sä lähdet harrastamaan noituutta tai harjoittamaan, niin ei ehkä. Niin. No en mä tiedä. Toisaalta... Versus se, että sä haluat itsellesi, vaikka haluat puhdistaa henkiä sun kodista tai saada itsellesi miehen rauhaa. Sitäkin. Mikäs on miehen rauha? Mielenkiintoinen. Olisikohan joku jakso aihe? Miehen rauha. Mielen rauhaa tai jotain muuta tämmöistä. No siis kuulosihanoitiahan on, mistä tietähän on esimerkiksi toi Giselle Bündchen. Miten menee Tom Bradyn ura tällä hetkellä? Se oli kuulemma tehnyt kaikenlaisia loitsuja ja muita vastaavia, koska Tom Brady oli luvannut hänelle, että hän jää eläkkeelle ja on sitten kotona perheen kanssa. Ties meni sitten niin kuin omasta mielestä, kun äijä ei pystynyt olemaan, mä en muista miten kauan se pystyi olemaan kotona eläkkeellä niiden perheen kanssa. Niin se oli vaan palasi pelaamaan takaisin. Eli petti lupauksensa sille ja nyt hän erosi ja kaikkea mahdollista. Sitten toi on ilmeisesti noita toi. Mutta kuitenkin näitähän on siis julkisuudessa myöskin jo vähän tullut varovasti esille. Megan Fox, mä en tiedä onko se nyt mitenkään niin kuin noita, mutta sehän osaa tosi hyvin tulkita syntymäkarttoja ja muita vastaavia. Mutta tässähän on ollut jumalaton kaanoni tässä jaksossa. Lähdettiin ensin vähän yliluonnollista ilmiöistä, sieltä kautta lähdettiin kiertämään ja nyt me puhutaan noituuden harjoittamisesta.
Nyt googletetaan julkisuuden noitia. Ai niin, mä en saanut liikkua, anteeksi. Mut mun pitää välillä siirtää tätä, kun mun ihmisroskakyltti menee piiloon. Niille, jotka katsoo tätä videona, niin pitäähän siinä ihmisroska lukea kunnolla. Okei, otetaan. Miten Celebrity Witches? Joo, Se, siellä englanniksi voi sillä hakea esimerkiksi. Who, R, ei Blade, vaan R. Se on hyvä, kun Google toimii aina niin hyvin. Practice Witchcraft, yes. Just tää. Lana Del Rey, Juu. apparently. Yes. No, sehän laulaa It's the Time of the Witch tai joku vastaava. Aivan, totta. Azalea Banks, Lorde, Adele. Adele? Sitä mä en tiennyt. En mäkään. Onkohan se oikeesti? Adele credits spiritual crystal healing for calming her pre-show nervous. Mutta miten se on sitten noida? Eihän se sitten... No, miten tää se... nyt menee taas vähän No tälleen. niin, no tää pitää menee lukea tälleen. nämä Joo, captionit nyt. Joo, nyt pitää joo. Nyt ollaan tarkkoja. Nyt ollaan ettei tarkkoja. puhuta bullshitia. Kerrankin. Tämä meidän valmistautumisen taso. Björk. No se ei yllätä ketään. Grimes. No ei yllätä ketään. Grimes' aesthetic is classified as witch house, an occult theme dark electric music genre. Mutta jos sä oot ottanut vaan Niin. murusia, niin ei se tarkoita, että se on witchcraftia. Niin, ei niin. Eli Grimes, no. Beyoncé. Ihan varmaa on joku. Mietin nyt vähän. En mä tiedä. Ei ole varma. Beyoncé's former drummer joku believed that singer was using extreme witchcraft to tap into her phone and control her finances. Ei, no niin. Just. Joo. Eli... Sori, että tässä tulee nyt englanniksi näitä näin, mutta kun meillä Ja löydetty ralli-englannilla. Ralli-englannilla vielä käydä. Sam Smith. En usko. Sam Smith once posted a photo of his collection of gems on Instagram. No ei se nyt Eli se on kerännyt vittu kiviä. Niin, ei ja se- ollut silleen. ei oo. Joo, ei. Mikä tää listaus on? Jennifer Lopez. Jennifer. Jennifer. Jennifer Lopez. Ei. Rumor. Godmother Mä veikkaan, harnesses että the dark Beyoncé, power of... Jennifer Lopez enää on tehnyt sopimuksia, mutta minä Niin. vähän veikkaan, että ne tuskin on tehnyt mitään, niin kuin, että ne harjoittaisi noita. Stevie Nicks. Stevie Nicks oli se. Juu, se Noniin. on selkeä. Se on selkeä. Joo. Joo. Eli tän on tehnyt joku noobi. Niin on tehnyt. Joo, tää Toi on listaus huono. on nyt toi joku nuvi. Mutta Stevie Nicks on oikeesti. Joo. Se on niinku real deal sieltä mun mielestä. Ja Lana Del Rey on kanssa. Joo. Näin olen Ja siis Azalea ymmärtänyt. Banks on mun mielestä kanssa. Mutta Joo. pitäisikö meidän vaan ruveta pistää tää homma pakettiin, todeta, että päästiin aika niinku jänniin paikkoihin. Jänniin paikkoihin. Päästiin vähän niin kuin lähelle sitä meidän ensimmäistä jaksoa ikinä. Eli Niin. tarotteihin. Juu. Pääsi kuitenkin siinä. Onko nyt ympyrä sulkeutunut? Ei Voi ole lopettaa. vielä, koska meillä ei ole vieläkään sitä... Meidän pitäisi ottaa se, me ehkä otetaan se siihen meidän erikoisspesiaala bonusjaksoon, sit se tulkinta. Tai kolmoskauden eka jakso tai jotain Sekin voi olla ihan mahdollista. Sekin voi olla ihan ok. Mutta ei kuulkaa mitään. Hei, tämmönen oli tää jakso. Tää oli käytiin vähän. tangenteilla, käytiin aika vuoristorataa, mutta toisaalta... Saatiin 2 yliluonnollista tarinaa meidän Nimenomaan. yliluonnollisessa jakso. Se on goal. Kyllä, On täytetty. Se ollaan... on oikein hyvä. Kyllä. Ja ei mitään. Hei, siis tosiaan tää on halpa. Minun tämä Halloween-asu on tosiaan edullinen ja suoraan sanottuna ilmainen, varsinkin jos käyt hakee esimerkiksi koulun kautta yliopiston siivouskomerosta näitä vietesäkkejä. Ja sitten vaan. Ja Sit ihmisroskaa ja sanotaan, että kaikki nauraa. Kaikki nauraa. Mä oon sanonut tästä, tää on nyt 3. kerta, kun mä pidän tätä Niin. päälläni. Koska siis mä oon ensimmäisen kerran, mä oon mennyt juurikin samaisiin näihin pirskeisiin, toisiin pirskeisiin. Olimme molemmat siellä myöskin, samaisen yhteisön ystävämme pirskeissä. Siellä mä olin ihmisroska. Sitten mä olin viime vuonna meidän erässä Halloween-tapahtumassa ihmisroska. Ja porukka oli silleen, mitä on hyvä, toi on tosi hyvä. Ja nyt mä oon taas ihmisroska. Ihmisroska, Siis niin. tää on mun mielestä tämmönen vakio hyvä. juttu, että tää on hyvä. Tällä on hyvä Mie mennä. vaan otin mun vaatekaapista jotain ja No se on siis... tuhrasin naamani. Ja laitoin hammaslakkaa. Hei, suosittelen. Siis jos olette semmosia misukoita tai mitä tahansa komeita miehiä tai mitä nyt on siltä väliltä, niin tehkää silleen, että laittaudutte niinku ihan tip-top ja laittakaa mustaa hammaslakkaa ja lähdette katsoa, että mitä tuli reaktioita. Jep. Se on niinku, koska tämä podcasti testaa tämän jossain Kyllä kohtaa. testaa. Kyllä. Joo, joo. Ja niin testatkaa tekin meidän kanssa, niin katsotaan, täkätkää meitä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Näin. Ja siis
Ja jos ei käynyt jo ilmi, niin me ollaan Two Girls, One Car podcast. Kyllä, minä olen Suvi. Minä olen Iisa. Tätähän me ei tehty alkuun, mutta sehän ei haittaa. Ei se haittaa, lopussa voi tehdä. Tämä on hyvä Niin, näin. Ja meidät löytää aika lailla kaikkialta. Spotifysta, Anchor FMistä pystyy kuuntelemaan. Ja sitten jos haluaa kuvan kerran, niin löytyy YouTubesta. Ja sitten meidät löytää myös TikTokista ja Instagramista. Kaikista löytyy @2girls1carpodcast käyttäjänimellä. TikTokiin ja Instagramiin aina postataan caption ja sitten vähän sneak peekkejä jakso. Mutta ei mitään. Seuraavaa kertaa katsotaan, mitä me sitten tehdään. Panostuksen taso on nyt loppu. Nyt ei tarvitse enää panostaa. Ei nyt loppu. No ei se ole kyllä ollut täynnä. Ei tämäkään ollut kyllä. Mutta hei, kiitos kun katsoit ja kuuntelit ja me nähdään ja kuullaan ensi kerralla. Bye! Bye!